Hei, minä olen Sanna. Tämä on Filtrit ja tänään minua kiinnostaa taistelevat metsot. Ferdinand von Wrightin vuonna 1886 valmistunut Taistelevat metsot on yksi Suomen tunnetuimpia ja ehdottomasti kopioiduin taulu. Se on päässyt mitallisijoille esimerkiksi Maamme taulun äänestyksessä. Sitä löytyy lakanaseteissa ja palapeleissä ihan kaikkialla ja kenelläpä ei olisi sitä ollut lapsuuskodin seinällä, jonka kuvaehtiessä tuli havaittua, että hiustyyli on pysynyt jokseenkin samana 90-luvun alusta. Alkuperäinen maalaus on yli metrin korkuinen ja melkein 2 metriä leveä. Se on kultaisen leikkauksen mukaan sommiteltu öljyvärityö. Siinä keskellä 2 urosmetsoa kamppailee samanlaisella aukiolla ja koppelo seuraa tilannetta vähän taaempana metsän suojassa. Se on oikein pikkutarkka ja yksityiskohtainen työ niin lintujen kuin ympäröivän kasvillisuudenkin suhteen. Ja tämä on oikein tyypillistä von Wrightin töille. Hän oli tässä vaiheessa tehnyt jo oikein pitkän taiteilijan uran, eikä tällainen tyyli varsinaisesti ollut ajan hermoilla enää. Mutta hän oli siitä hyvin tunnettu ja siitä tuli oikein suosittu myös. Ferdinand von Wright oli yksi 3 taiteilijaveleksestä. Magnus Wilhelm oli nämä 2 muuta. Ja heillä kaikilla oli tämmöinen oikein pikkutarkka ja yksityiskohtainen luontoon keskittynyt tyyli. Ja tämä johtui siitä, että heillä kaikilla sysäys tähän taiteeseen tuli nimenomaan luonnon ja erityisesti metsästämisen kautta. Ja siinä oli se tämmöinen syklinen suhde kanssa, että nämä eläintaulut varsinkin edellytti ahkeraa metsästämistä, että tuoreita malleja oli käytettävissä. Kun puhutaan näistä 3 taiteilijaveleksestä, niin saattaa syntyä sellainen käsitys semmoisesta aika seesseisestä 3 pojan luontosuhteeseen ja taiteellisuuteen keskittyneestä perhe-elämästä. Mutta von Wrightin perheeseen syntyi 15 lasta ja näistä 8 oli vielä elossa silloin, kun nuorin eli Ferdinand syntyi. Eli lapsia oli tosiaan paljon eikä ketään varsinaisesti kannustettu taiteen pariin. Että se oli Magnus näistä vanhin, joka sitten veti nuorempia veljiä mukana maailmalle ja taiteen ja kulttuurin piiriin sitten, kun näistä tuli tarpeeksi vanhoja. 1800-luvulla eli autonomian aikana haluttiin kehittää Suomelle ja suomalaisuudelle sellaista omaa kuvastoa ja kulttuuria ja taidetta. Ja sitä haluttiin nimenomaan tehdä luonnon tuntemuksen ja kuvituksen kautta, ja tämmöinen kansallismaiseman käsite nousi siinä vaiheessa. Ja von Wrightin justiin tämmöinen oikein yksityiskohtainen ja luontoa arvostava tyyli oli siihen projektin aivan täydellinen. Ja esimerkiksi Runeberg ja Cygneus omisti von Wrightin töitä. Ja Sakari Topelius oli niin haltioitunut näköala Haminalahdelta maalaukseen, että hän julisti tämän von Wrightin työn Maamme laulun uudeksi säkeistöksi ja oikein ilmentävän tätä oikeaa Suomea. Von Wrighthillä oli sitten myös suosiota venäläisten taidekeräjien joukossa ihan tsaareja myöten. Ja tässä ei ole minkäännäköistä ristiriitaa, koska siinä vaiheessa tämä suomenmielisyyden ideaali, romanttinen käsitys suomalaisesta luonnosta ei ollut minkäänlaisessa ristiriidassa tsaarivallan kanssa eikä ollut sille mitenkään uhkana. Tämä Taistelut metsot on edelleen osa tätä virallista suomalaista kuvastoa. Eli esimerkiksi muutama vuosi sitten, kun juhlittiin Suomen itsenäisyyden 100-vuotispäivää tai juhlia, niin Ateneumissa järjestettiin Veljekset von Wright-näyttely ihan justiin tätä itsenäisyyden juhlimista varten. Ja siellä kävi yli 200 000 kävijää ja näyttely lähti sitten kulkemaan eri paikoissa Suomea tämän Ateneumin jälkeen. Eli edelleen tämmöinen virallinen suomalaisuuden kuvastamisen rooli on tällä taululla. Ja niin kuin mainitsin, niin se on myös erittäin paljon kopioitu ja toistettu. Ja siitä ei varsinaisesti ole mitään erikoista, että taideteosta käytetään kaikenlaisissa eri tavaroissa, on palapelejä ja sateenvarjoja ja kaikkea muuta. Mutta justiin se, että sitä on ihan niin kuin kopioitu tauluna ja sitä löytyy tuhansissa suomalaisissa kodeissa, on kyllä aika erikoista.
Ja tätä joskus tietenkin ihmetellään ja mietitään, että okei, minkä takia taistelevista metsuista nimenomaan tuli tämmöinen oikein suosittu maalaus, että ihmiset haluaisivat sitä omiin koteihinsa kanssa. Mä sanoisin, että siinä yksi syy on se, että se on tietyllä niin yksityiskohtainen, että sitä kautta voi ehkä niin kuin lähestyä luontoa sillä tavalla, mitä niin kuin, mikä ei päde moneen muuhun taideteokseen. Ja vaikka esimerkiksi talvisodan aikana ja jälkimainingissa siinä nähtiin semmoista suomalaista sisukkuutta ja peräänantamattomuutta ja vapauden kaipuuta, se on myös oikein helposti lähestyttävä sillä tavalla, että sitä voi pitää niin kuin yksiselitteisenä luonnon kuvaamisena. Siinä on aukkometsot, siinä on koppelo, taistelu. Kun taas vertaa johonkin muihin kans oikein semmoisiin ikonisiin suomalaisiin tauluihin. Mulla on varsinkin mielessä Hugo Simperin Haavoittunut enkeli, mitä ei voi lähestyä samalla tavalla. Se ei missään nimessä voi olla sillä tavalla helposti lähestyttävä tai yksiselitteinen, mitä taistelevat metsot voi olla. Eli mä sanoisin, että siinä on niin tämmöinen helposti lähestyttävyys, mikä tekee siitä oikein suositun. Ja sitten tosiaan se yksityiskohtaisuus, mikä voi niin haastaa niitä taiteilijoita itseään kanssa, että kopioimaan sitä yksityiskohtaista ja pikkutarkkaa tyyliä. No, tämä taulun tunnettuus ja suosio on tietenkin luonut siitä aivan ihanteellisen pohjan kaikenlaisille eri versioille kanssa. Ja mä tähän laitan esimerkkejä kaikenlaisista eri versioista, osin satiirisistakin. Alkuperäinen taulu on näytillä Ateneumissa ja löytyy myös Kansallisgallerian nettisivuilta myös hyvin yksityiskohtaisena ja tarkkaan kopiona.